Tämä Finlogin Hetenahan on tosi kiinnostava ratkaisu. L-muotoinen asunto, joka autokatoksella on täydennetty atriumiksi. Ja näiden rakennusmassojen väliin jää hyvin luontevat ulko-oleskelutilat katetut tää saunan ja oleskelutilojen terassi ja sitten tuonne toiseen kulmaan jää sisääntuloterassi. Ja talon keskelle jää sitten tuommoinen avopiha, se atrium, joka varmaan tulee olemaan todella viihtyisä, kunhan tuo kirsikkapuu tuossa vähän kasvaa ja istutukset paranee. Tässäkin on vähän sellaista perinteisen talon henkeä ihan uudella tavalla. Tässä on jopa harjakatto, mutta se onkin pantu poikittain talon keskelle kulkemaan. Ja sitten ehkä uutena asiana, vanhana uutena asiana, on nämä puuverhoukset. Ne on tehty hiiltämällä. Ulkoverhous on tehty tummemmaksi hiiltämällä ja sitten sisäpihan verhoukset on jätetty tällainen vaaleammaksi. Tämä hiiltäminen on perinteinen keino. Esimerkiksi aidan seipäitä on perinteisesti hiiletty hyvin voimakkaasti, jolloin siinä jää lahottuja sienille syötävää. Ja sitten ne seipäät kesti siellä maan sisällä kymmeniä vuosia. Nämä verhokset on kuitenkin sen verran kevyesti hiilletty, että se on ehkä enemmän tämmöinen visuaalinen elementti. Japanissahan on tämmöinen yakisugi-menetelmä, perinteinen menetelmä, jossa se puu hiilletään todella paksusti. Mulle on kerrottu, että suomalaisessa ilmastossa se ei ihan hyvin toimi, mutta tällä tavalla käytettynä hauska ja uusi ratkaisu. Täällä sisätilassa näkyy tämän atriumratkaisun hyvä puoli. Tämä on hyvin tiiviillä tontilla ja talo ikään kuin kääntyy sisäänpäin tuohon sisäpihan puolelle. Ulospäin näkymät on rajattuja ja sitten päinvastoin. Tässä myös näkyy se selkeys, mikä aika monessa messutalossa tänä vuonna on. Mä näen täällä ehkä 4 semmoista visuaalista elementtiä ton ulkoseinän ristiinlaminoidun levyn CLT:n pinnan, sitten tuolla takaseinällä olevan FX-paneelipinnan. Lisäksi katossa on tämmöinen näppärä rimakatto, joka on hyvin huolellisella tavalla kiinnitetty. Ja sitten on vielä vähän noita maalattuja selkeitä pintoja rauhoittamassa. Kantava rakenne tässä talossa on sitä CLT-levyä, mutta sitten väliseinät on taas tehty puurunkoisena. Ja tässä on käytetty verhouksena tämmöistä FX-paneelia, joka on hyvin kapeista lamelleista liimattu leveä paneeli. Sitten on kaikki oksat otettu pois ja tulee hyvin tänne sileä, tasainen pinta, joka erityisesti arkkitehtiä miellyttää. Siellä myös näkyy nuo sormijatkokset, eli tuosta on otettu oksa pois ja sitten se puu on liitetty sormijatkoksella yhtenäiseksi lamelliksi. Ja vielä semmoisen erityisenä piirteinä, että tässä nämä puulamellit on asennettu siten, että niin kuin radiaalisuunta, säteittäissuunta puusta näkyy, eli siitä tulee hyvin tuommoinen rauhallinen vaakasuuntainen viivotus. Tämä on kanssa niitä uusia tuotteita, mitä puusta on kehitelty. Mä oon saunahullu niin kuin monet muutkin suomalaiset ja sitä varten mä oon sitä mieltä, että sauna pitää suunnitella todella huolella. Mun mielestä tässä Hetenassa se on tehty aika hienosti. Nämä on todella taitavasti tehty nämä lauteet. Ne näyttäisi olevan haappaa mahdollisesti. Sitten katossa on hyvin kevyesti lämpökäsitelty haappaa myös tuonne lämmin pinta. Ja sitten myös tämä kuulotettu seinäpaneeli on tosi kiva. Se tuo nämä muut puumateriaalit todella hienosti esille.